Tatsan kutsu. Tatsa. Kolme viettelevän hyvää kahvijuomaa. Tässä tulee pieni yllätys. Kellogg's Rice Krispies on tehty riisistä. Aidosta riisistä. Itse asiassa jokainen pieni muro saa alkunsa ravintopitoisesta riisin jyvästä. Vähäsokerisia muroja, joista lapset pitävät. Varsinkin, jos he käyttävät lusikkaa. Kellogg's Rice Krispies. Aitoa riisiä. Aitoa ravintoa. Lasten pakkaspäivät. Musiikkia. Teatteria. Lasten juhlia. Näyttelyitä ja opponalle. Tule sinäkin lasten pakkaspäiville. Viikko täynnä tapahtumia. Siis hirveitä summia rahaa, eikö niin?